Tää on molemmat, älkää piikitkö enää, älkää piikitkö enää sitä. Ei vittu, tulee vessosta, vessosta. Mene karku, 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 Joona, Joona. Sen ylhä pidä mihinkään. Pidä siinä, pidä siinä. Pidä ase kädessä! Vittu älä! Sano, kun et lähde juokses! Piiko! Juokseen ei tuli silloin meidän vittu 5 sekuntia vaihtaa vittu saatana. Lähdin junantaa tähän nyt. Miiko! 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 Jalat! Miiko! Mun jalkoihin! Vähän otan kiireen. Miiko! Lähdä! En mä kattonut kelloa! Oisitte sanonut, että kello? Oisitte sanonut kello? Kiitti. Oh my god! Kiitti. Kiitti. Tässä on sitä hyvää se. Sori lampu, sori mä oon pahoillaan. Mä oon pahoillaan se lampu. Miks? Ei vittu! Vittu vihanteet oikeesti, mä taas kuulin yhtä mitään. Kun puhuu mulle 10 minuuttia, vittu perseestä. Lampu vittu nettikin aiksenkin kaatui. Mä vaan kuulen kaukaisesti teidän äänet, en mä edes kuule mitä te puhutte. Lampu äänikin alkoi vittu pätkiä, kun tää laitettu vittu botiin soimaan. Täs mä taas on vittu paina koodit päälle ja alkaa pelaa. Pitää. Kyllä se. Oho. Oho. Tuleeko se tänne? Hyppäs Oho. Onks se vielä yksi kello? Kommikin. Ei, mutta niinku se on vielä yksi. Se on vielä yksi, ne punaiset kaikki. Niin, mutta se vielä oli yksi. Voi vittu. Siellä on siellä. Mikä vittu on siellä? Mitä sä huudat miiku? Kuka ei kuule mitään infoa, kun sä vaan huudat tätä siellä oli, ajattelua. Siellä oli. Kuka pesee hampaita? Kuka pesee hampaita nyt? Minä? Mitä vittua? Vittu, ei se tuu just sille hetkelle, kun mä otan naatin käteen. Mitä vittua? Miten Joona ei tappanut tota? Mitä vittua? Ade hoitaa. Mä ehtinyt, kun mulla se vittu smoke heittos mikä. Luote niin. Ne pitäis koordinoida. Nyt tulee Beeruka ja Miika ja Joona kuolee. Äskähän me odottiin kaikki. Äsken oli kans jo. No minä kuolin mutta. No niin, no sinä. Hei nyt ei. Ei vittu, Miika, Miika menis. Oho. Miika laita naatia sen kuoliaks tai jotain. Ei vittu, sä oot nähnyt mitä mä tapoin itteni just. Oho! Molly Perkinson. Vittu, koko ajan joku tulee vittu selkää, voi vittu! Joona, se on vika, Joona. Vai Joona, kiitti. Ihan napan. Miten? Voi vittu! Nonne. No. Miikö sä oot vaan niin vittu paska siten? No niin pelataan kunnolla vittu. Tää on huono sanoa, että pelataan kunnolla silloin kun vittu ei mitään saatana pistoa. Mä oon pistoolit ja vittu on paha mieli. Juosta kuoles. Jolo, mä otan tän avikan täältä. Ois, ei kuks tää vittu avikakiekka? Tää avikakiekka, mene vaan. Vetää. Seinään vaan. Seinään vaan vittu, suoraan no, spritz. Jos ne ois mullut tos oikealla. No jos ne olisi oikein, niin miksi ammut se ei? Miiko heittää. Miiko olikin heittää, no niin, 6-13. Ei herra jestas. Putsi meinottaa kaikki. Ei se. Äkäne. Miks ette tapa ketään vittu? Näytä statsit. Tausta. Tullis 6-14. Naurkaa. Tulin heittämään en nännä mihinkään tiellä. Miiko, milloin sä oot saanut tapon viimeks? Sä kelotko, sä otti 3 pislaa kierroksella. Ekalla pislaa. Vittu shortilla. Oi, mä kopin. Noi! Gucci man. Huhu, vittu! Mikä kärry teet ihan vitun paasti? Vittu, mä hikoilen tällä hetkellä. No niin, tää on pojat teiski. Mä kärrysin niin vitun paista vikaraunia, että mä käyn hakeen vettä. Mä en oo lasten. Miiko, nyt kämppi. Nyt vitu kova kämppi. Eijät sä pommikin. Nyt vaan vittu istutte. Ootte piilossa. Eikö Miiko seiva? Miiko seiva?
Mikki, voit sä antaa Miikolle jotain neuvoa tohon ampumiseen? Menkää! Voi vittu molli, ootteks sä tosissaan? Kuka vittu tää hei? Vittu, teidän pitäis nähdä mitä mä vittu kannan teitä. Siinä oli kyllä selkeä treeni loppuvuodeksi. Mikä metsu siitä? Mikä vittu? Ylhäällä! Siis ylhäällä. Tossu ylhäällä. Ei oo enää. Ylhäällä. Niin siis vittu hedelmä. Vittu, haista sinä kuule hedelmäpeli poika vittu. Vittu hedelmä. Mä alkaa katsoa taas kun alettaa siis poittu omenas on vittu. Mä ne on menossa B-llä, tsemppi, sä oot ainoa. Oi vittu. Vittu, tuijottaa tätä aikaa. Me sinne vessa. Bruh. Ei saa vessana vähä auki, oi vittu. On sienikin meillä top fraggeri. No vittu mene se, ei vittu Joona helvettiin siitä. Voidaan mennä 2 rampille, 2 alle ja 1 ulos. Voidaan vetää vittu pää. Nuuska yläpelti. Ai jumalauta. Ai vittu, ihan hirveä. Tähän saatte ihan vitusti. Mikä piilo? Mikä lähtee heveni? Mä kuulin ääni. Heveni. Mitä? No sä hiljaa vittu. Vihaa CS. CS on ihan vitu paska peli. Tää on aivan perse peli. Ei vittu mä vaan, no. Kaavikka. Joo, no, älä liiku, sammu! Joo, mä jää venaa, että sammu. Niinku vittu, sen pitää kuitenkin vite venaa. Sen piti venaa sitä, että se no, resettaa, sun ei pidä. Miiko on koltus, heti alkaa tulee neuvon. No vittu, kato scoreboardia ja ihmettele minkä tulee. Ei oo tullut Silver Miikolt mitään sanomista. Hei, antakaa joku kerro silleen, että mä näen yhden vihollisen, niin voi saada taponkin. Ei mä oteta sitä riskiä. Päkki. Ei se on mun, se on kiertäkää mun. Kiertäkää 1B:lle, tänne tulee vitus naattoja. Portti, siellä on siitä ihan vitus, ne dildo tänne kollas. Vittu. Missä oli? Vittu tol kämpi taas. Ai äijät kuoli jo. Siinä on! Miten sä et nähnyt? En mä tiiä, älä kysy. Se on Miko Eissi. Täpää. Okei, smokeja. Smoke. Ei mulla oo smokeja, ei kun. Hiljaa, Miko pelaa! Se on vittu ärsyttää, kun vittu 10 ja huutaa, kun sä oot 1v1. Niin. Eli siinä on famat. Vittu mun sydän hakkaa, huhuh. Tämmösen paskan takia mä oon nyt koonnepa ykkö. Mä en osunut oikein. Mä en voi mitään. Ei varmaan enää mennä.